tämä tässä on vihko ilman kansia. Mutta jos sen kääntää, sieltä paljastuu tällainen. Siinä lukee tammikuu ja täällä on numeroita. Sama löytyy sitten täällä. Tässä lukee helmikuu, siinä on laiva ja täällä on numeroita. Ja sama jatkuu vähän aikaa, mutta täältä puuttuu vielä pari piirustusta. Elikkä tänään me piirretään joulukuun toi laiva tähän, jonka mä valitsin, että se on Viking Linen Calypso, koska mä tein tästä niinku vanhoja laivoja 80- ja 90-luvulta. Sitten tässä pitää vielä, näissä ei ole kaikissa tehtyä näitä viivoja, niin tälleen, että ne pitää tehdä. Mutta mä nyt esittelen, mitä mä oon tässä ekana piirtänyt. Elikkä toi on Silja Linen Svea. Tässä Viking Linen Viking Song. Siellä on Cinderella ja tuolla on Sere tai Symppa, en tiedä, saa päättää kuka. Siinä on Titanic, Basic, Finiet, Silvia, Regina. Siinä on Viking Sallu ja Rosella. Mariella ja Finjet uudestaan. Sitten Silja Europa, syyskuu. Se on tossa niinku pelastamassa Estoniaa. Syyskuu teema. Sitten siinä on kolme sisarusta. Amorella, nykyään Mega Victoria. Isabella, nykyään Isabelle. Myytiin äskettäin tonne kanadalaisen jonkun tytäryhtiölle Kyprokselle. Ja tossa on Gabriella, eli tässä vaiheessa vielä Frans Suelle. Ja täällä yksi sivu vielä, niin löytyy Silja Serenade. Mutta tässä joulukuu, siihen pitää vielä saada jotain, niin aletaas tekee. No niin. Mä en yleensä puhu näitten piirtelyitten aikana kauheasti, enkä varmaan puhu kuitenkaan nytkään kauhean pitkään, mutta en mä oikeastaan keksi nytkään mitään sanomista. Tai siis mun piti kuvata videoita vähän useammin tässä tammikuun aikana, mutta ei ollut aikaa. Ei ollut. Joo. Mutta mä en tiedä sitten, että mitä videoita tulee sitten myöhemmin tässä helmikuussa. Ainakin me mennään 26. päivä, niin mennään Victorialla 22 tunnin risteily Tallinnaan. Mutta sitä ennen en tiedä, voin ehkä tehdä jotain videota, jos mä pystyn. Calypso, mä en ennen tätä piirtänyt, että varmaan ainoa, jota mä en ollut täältä ennen piirtänyt. Mutta joo, mä päästän teidät vaikka kuuntelemaan jotain todella hauskaa musiikkia. Joo. Sitten pitää itse asiassa tehdä vähän pitempi vielä.
No niin, mä en tiedä kuinka hyvän näköinen siitä nyt tuli. Ei se nyt ihan niin hyvä ole kuin noin aikaisemmat, mutta kuitenkin ihan ok. Sitten pitäisi vielä värittää ja tehdä nää. Let's get to it. No niin, nyt mä sain tonkin väritettyä. Sitten tosta puuttuu, tästä puuttuu. Mutta täällä on. Täällä on numerot, mutta ei viivoja vielä. Ja viivat menee. Huhtikuuhun, jossa ne on tussattu. Eli mun pitää tähin tehdä eka lyijykynällä, ettei mitään mene päin vit. Ja sitten pitää tehdä ne viivat. Mutta aloitetaan, että tehdään tähän ne numerot. Ja siis tolleen noin nopeasti se toimii, sitten pitää vielä tussa tonne ja on kaksi sisällä tonne. No niin, nyt mä sain nää kaikki tehtyä. Kaikki. Ja nyt tää on valmis. 12 näitä. Kaikkia näitä. Joo. Kiitos kun katsoitte. Nähään ensi videossa. Mä yritän tehdä jotain enemmän videoita tähän kuukauteen. Ja käykää tilaamassa mun veli Joona EE YouTubesta. Nähdään toivottavasti.